Moikka kaikille ja tuossa 10-13. päivä syyskuuta on noin veteraanien SM-kilpailut ja live-striimiä on tulossa koko tapahtumaan ajan ja Facebookissa, mutta meillä on nyt sitten tapahtumasivu, jossa on nyt sitten siellä on suora painike, joka sitten avautuu tapahtuman auettua, että sitä pääsee sitten suoraan liveen D-livessä ja myös artikkeli tulee 9. päivä keskiviikkona illalla ajastettu ja siellä minusta on 950 urheilijaa kisoissa mukana ja muun muassa minä kisaan sitten 10 000 metrillä sunnuntaina 13. päivä. Se on siinä 15.4. se oli sitten se startti, että siinä sitten alle tuntiin tuli juoksemaan sen ja siellä on paljon uutuuksia ja varmasti haastatteluitakin on tulossa ja en tiedä missä muodossa ne sitten maasti livenä voisi niin kuin toivomus, että ne tulisi, mutta katsotaan nyt miten ne toteutuvat sitten ja ei siinä sen enempää, mutta tämän videon alle tulee muun muassa tulee sitten kans se live-linkki myös ja Facebook-sivulle tai videon alta löytyy kaikki sitä, että sieltä Facebook-sivu ja näitä muitakin nyt sitten ja aikataulua ja tämmöistä. Moi!